Tervetuloa tämän graniittikoosteen pariin. Graniitti lähti ottelun Kyprekoalia vastaan 5 ottelun voitottomassa putkessa, kun taas Kyprekoalilla oli niskassaan 2 ottelun tappioputki. Graniitti hallitsi ottelun ensimmäistä erää näennäisesti, mutta parhaat paikat siunautuvat Koala-joukkueelle. Graniitin avauspeli oli hukassa alkuvihellyksestä lähtien. Lukuista puolustuspäävirheistä huolimatta Koalat eivät onnistuneet kuparista rikkomaan kiitoskin Newmanin erinomaisten torjuntojen, kuten tässä näemme. Edes alivoima ei hidastunut vihreäisuusten Koalien vyörytystä, mutta Newman oli maalillaan edelleen kuin muuri. Graniitti pääsi tekopaikalle lähinnä hyvällä yksilösuorituksella. Tässä mallia näyttää Jarkko Hokka. Graniitti rikkoo kuparisen ensin, kun tämä pomppapallo löytää tiensä verkon perillä. Maali merkataan Mikko Kulbergille ilman syöttäjää. Toisessa erässä ei kauan nokka tuhissut, kun Janne Kajasmaa pistää verkon töttörölle. Syöttöpiste Ville Ruokojalle. Koalat yrittävät nostaa tempoa, mutta hyvästä yrityksestä huolimatta Nyman pitää Graniitin 0 edelleen elossa. Lopulta Mikko Kulberg päättää tarjoilla Mikko Kääriäiselle avopaikan, eikä mies tällä kertaa erehdy. Tähän ei edes Kim Nyman ehtinyt väliin. Takaikkuusta huolimatta Graniitti sai hieman lisää potkua. Tässä pesäpallomallia näyttää jälleen Jarkko Hokka. Graniitin yritys palkitaan, kun Ruokojan hyvä karvaus johtaa vetopaikkaan ja täydelliseen laukaukseen. Ja kyllä maali maistuu. 3-1. Graniitin avauspeli oli hukassa koko ottelun ja lopulta toisen erän lopulla Koala-lauma pääsee jälleen rankaisemaan. Maalintekijänä Mikko Hirvilammi. Graniitti jatkoi vääntämistä. Tässä mallia näyttää Ville Ruokoja. Hyökkäyksi nostettu vakiopakki Jyri Kotilahti pääsee tälläämään lukemiksi 4-2 kolmannen erän alkuun. Kimmo Maukonen sai hyvin pelanneen Newmanin juuri tarpeeksi irti etutolpasta ja onnistuu ujuttamaan pallon etukulmasta sisään, ja peli on yhtäkkiä 4-3. Koalat ottivat maalivahdin pois noin minuuttia ennen peliajan päättymistä, mutta lähimmäksi maalintekoa vihreät pääsevät aivan ottelun loppusekunneilla, kun maalin eteen heitetty pallo aiheuttaa hässäkään maalilla, ja pallo pomppii lopulta sisään, mutta maali hylätään monestakin syystä. Maalin siirtyminen, maalivahdin estäminen ja peliajan päättyminen nyt päällimmäisenä. Lopputulos siis Graniitti 4, Koalat 3. Kiitos seurasta ja kuulemiin!